Mun nimi on Olli ja mä oon täällä, koska mulla on paha olo. Ja koska mulla on paha olo, niin mun tekis mieli huutaa ja karjua ja kapinoida ja potkia ja raivoa. Niin kuin pieni lapsi. Mut mä oon kohta 30 ja mä yritän oppia kasvaa mieheksi. Ja siihen liittyy semmonen asia, että tehdään se mitä pitää tehdä. Eikä pitku ja poru sitä muuta miksikään. Et ei auta itku markkinoilla vanhan sanonta ja se toimii tähän juttuun. Eikö auta niinku vitun ja saatanan huutaminen ja EUn parjaaminen. Me ollaan osa tätä systeemiä toistaiseksi, haluttiin me tai ei. Ja mä haluaisin kiinnittää kaikkien huomion tähän nykyhetkeen ja siihen, mitkä meidän niinku toimet ja mitkä meidän metodit ja mitkä meidän niinku käytettävissä olevat voimavarat on. Ei auta mennä maalaa graffiteja ja huutaa kusta tuonne poikalle tai mitään. Meidän pitää jotenkin kanavoida se meidän kiukku siellä meidän oikeissa energiapisteissä siihen rakentavaan liikkeeseen ja rakentavaan muutokseen. Mä saan varmaan turpaa joltain tämän jälkeen, kun mä en oo täällä heittämässä sentteriä ja huutamassa vittua. Mä oon elämäni maalannut graffiteja ja kaiken maailman muuta paskaa. Mä huomasin, että se kapinointi johtui siitä, että mulla on vaan paha olo. Nyt mä yritän tehdä jotain sille asialle. Mä yritän saada meidät, niin kuin tää äskeinen ihminen, kuuntelee meidän sydäntä, kuuntelee sitä toista ihmistä, kuuntelee myös niitä ihmisiä, jotka tää tekee niitä huonoja päätöksiä, koska niitäkin pelottaa. Ei en tiedä, mihin tää maailma on menossa. Eikä sitä vihaa vaan saavuteta sitä harmoniaa, vaan meidän pitää löytää se maayhteys, se sydänyhteys ja silmäyhteys. Katso silmät silmää ja aikuistuu! Koko planeetan pitää aikuistua!